Tämä ilmalämpöpumppu on ollut käytössä yli 10 vuotta. Sen suodattimet on puhdistettu säännöllisesti, mutta mitään isompaa huoltoa ei ole tehty. Laite toimii päällisin puolin ihan normaalisti, eikä mitään vikaa ole havaittavissa. Mutta vaikka ulospäin kaikki näyttää hyvältä, ajan myötä laitteen sisään alkaa kertymään pölyä, rasvaa ja jopa hometta. Tämä heikentää laitteen energiatehokkuutta ja sisäilman laatua. Kun päällisin puolin siisti sisäyksikkö avataan, sen sisältä voi paljastua melkoinen yllätys. Puhallinrullien väliin ja lamelleihin on kertynyt valtavasti sellaista likaa, joita suodattimien imurointi ei ole poistanut. Lämpökulman ammattilaiset puhdistivat laitteen perusteellisesti oikeilla välineillä. Tuloksena oli parantunut energiatehokkuus ja puhtaampi huoneilma. Säännöllinen huolto pidentää laitteen käyttöikää ja varmistaa puhtaan huoneilman. Varaa huolto lämpökulmalta jo tänään www.lampokulma.fi tai soittamalla numeroon 010 206 1110.